Ase on ollut harjoituksissani vähän harvinaisempi vieras, Mika Lehkosuo, pikkuhuhkajien päävalmentaja. Niin kerro vähän, että mitä sulle kuuluu näin talvikaudella? Kiitos, oikein hyvin on lähtenyt vuosi käyntiin. Että tässä nyt tosiaan Oulussa vierailulla ja seuraamassa treenejä. Täälläkin aika monta tuntia tässä hallissa. Eilen katsottiin katsoin edustusjoukkueen treeniä ja vähän kakkosjoukkueen treeniä, talenttiryhmän treeniä, B-junnujen treeniä ja myös aamulla oltiin katsomassa treenejä ja nyt jatketaan taas vähän samanlainen päivä, että tämä viikko menee mukavasti täällä. Kerro vähän, että mikä sun ajatus on ollut täällä tulla Ouluun katsomaan AC Oulun toimintaa? No se kuuluu oikeastaan mun työn kuvaankin, että kun mut tähän rekrytoitiin tähän hommiin, niin että olla paljon seurojen kanssa, valmentajien kanssa yhteyksissä ja käydä seuravierailuilla ja sitä on kyllä tehnytkin viime vuoden puolella. En ihan ehkä kaikkia veikkausliigaseuroja käynyt läpi, mutta kuitenkin useissa paikoissa olin ja jatkan sitä nyt tänäkin vuonna, että olin tuossa myös Tampereella Ilveksen vieraana 3 päivää viime viikolla ja nyt oikeastaan maanantaista perjantaihin vähän näen tämmöisen syklin, koko syklin kohti perjantain peliä sitten, kun KuPS tulee tänne pelaamaan ja näen niin kuin ehjän harjoitusviikon. Onko sulla jotain tiettyjä asioita, mitä sä seuraat seuran toiminnassa? Keskitykö oman maajoukkueen pelaajiin tai heihin tämmöisiin, jotka voi olla siinä rajalla, vai mihin asioihin keskitytään? No kyllä aika tämmöinen holistinen näkökulma tai tulokulma tähän, että vähän kaikkia mitä näen, niin yritän niinku havainnoida ja antaa myös palautetta ja keskustella tai sparrata tai reflektoida valmentajien kanssa heidän niin tekemisiä ja miksei kaikkien ihmisten kanssa, kenen kanssa nyt on tekemisissä sitten aina seurassa, myös urheilujohtajien kanssa ja tietysti se on aina semmoista niinku. No ehkä sparraaminen on hyvä sana niin kuin puoli ja toisin, että aina tulee puoli ja toisin niin kuin ideoita, mitä voisit jalostaa eteenpäin. No miltä homma on näyttänyt Oulussa? Joo, eilen tosissaan eka päivä, nyt toka päivä ja meininki ihan tosi hyvä kyllä, että tosi mielenkiintoisia valmentajia, jotka on tuonut erilaista niin kuin lähestymistapaa tähän harjoitteluun, pelaamiseen, erilaisia periaatteita ja hyvin valmennuksen periaatteet näkyy tuolla kentällä nimenomaan eri niin kuin ryhmissä tai eri joukkueiden kanssa, niin kuin tuossa sanoinkin, on aika monen niin kuin ryhmän kanssa tai monta joukkuetta ryhmää nähnyt, niin samoja periaatteita hyvin vahvasti siellä niin kuin treenataan ja ohjeistetaan ja muuta, että se on ollut niin kuin semmoinen jämäkkä linja siinä, mitä tehdään, niin se on hyvin selkeää ja selkeys on siinä varmaan semmoinen hyvä sana ja se lämmittää mieltä, koska valmennus on vahvasti tämmöistä priorisointia ja jos ei tiettyjä asioita tee tarpeeksi, niin ei ne myöskään näy käyttäytymisessä tai käyttäytymisen ehkä muutoksessa ja uskon kyllä, että täällä on niin kuin hyvä prosessi käynnissä. Sanoit tuossa, että olet kiertänyt nyt monia seuroja tässä viimeisen vuoden aikana, niin miltä yleiskuva niin kuin suomalaisissa veikkausliigaseuroissa näyttää valmennuksen ja pelaajiston osalta? Joo, onhan täällä Suomessa mielenkiintoisia valmentajia, jotka tekee hyvää työtä, mutta kyllä mä näen myös parantamisen varaa ja kehittymisen varaa. Jotenkin itse näkisin sen ison kokonaisuuden niin, että ei ole niin kuin kriittinen asia, ei ole arvioida sitä, että ollaanko me oltu menty eteenpäin nyt niin kuin vaikka 5 vuoden aikana, tai tehdäänkö me asioita paremmin kuin edellinen vuonna. Minusta se on luonnollista ja niin kuin ihan niin kuin, joten, niin, todella luonnollista, näin tapahtuu, mutta ehkä se kysymys on siinä, että saadaanko me kiinni muita maita ja kilpailijoita. Et se on se, niin kuin se avainkysymys ja siihen niin kuin ehkä vastaus on, että ei kyllä tarpeeksi saada kiinni, eli jotain vielä enemmän pitäisi saada niin kuin asioita liikkeelle ja tehtyä muutoksia ja muuta, jotta niin kuin sitä eroa saataisiin kiinni niihin lähimpiin kilpailijamaihin. No pystyisitkö kiteyttämään ihan 1-2 pointtiin vaikka semmoisia asioita, että mitä meidän pitäisi tehdä eri tavalla tai parantaa, että me saataisiin niitä lähimpiä kilpailijoita sitten kiinni? Niin, kyllä varmaan semmoinen
vauhtia siihen suomalaiseen jalkapalloon niin kuin laajasti tarvitaan lisää. Jossa on tukena semmoinen vahva organisointi. Kuitenkin siitä ei saa luopua, mutta nyt niin kuin, valmentajat, niin kuin itsekin olen valmentaja, puhuu paljon periaatteista, että on pelissä on paljon tai siinä periaatteita, miten halutaan siinä pelitavassa toimia ja joukkueena, ja ne periaatteet, mitä niin kuin harjoitutetaan ja mistä puhutaan pelaajille ja mitä tehdään, niin ne on aika tämmöisiä niin kuin taktiikkaan ja strategiaan sidottuja periaatteita, kuten voisin ottaa esimerkiksi, miten kenttä täytetään hyökkäysvaiheessa ja muut esimerkkinä. Eli ne on aika tämmöisiä niin kuin ei kauhean pelaajan käyttäytymiseen liittyviä periaatteita. Sitten voisi ajatella niin kuin vastapainona, tai ei vastapainona, mutta siinä niin kuin, vaassa on tämmöisiä vahvoja käyttäytymisen periaatteita, kuten vaikka että vastaprässi tai hyökkäyksen kiihtyvyys tai vastaavia, jotka on suoraan käyttäytymiseen, yhden ja useamman pelaajan käyttäytymiseen liittyviä. Ja tämä balanssi ehkä on liian isossa kuvassa Suomessa liian vahvasti tämmöisessä taktisessa ja strategisissa periaatteissa ja niiden valmentamisessa, ja liian vähän valmennetaan ja keskitytään siihen niin kuin pelaajan käyttäytymiseen ja käyttäytymisperiaatteisiin. Ja siinä on ehkä semmoinen juoni tälle, miksi niin kuin meidän peli Suomessa noin niin kuin isossa kuvassa on liian hidasta, tai se intensiteetti ei ole siellä kohdillaan, että siellä on hyvä organisointi takana, sitä ei pidä luovuttaa tai sitä ei saa poistaa, mutta meidän pitäisi sitä vaakaa kääntää niin, että me päästäisiin enemmän kiinni siihen käyttäytymisen valmentamiseen ja käyttäytymisen periaatteiden kautta valmentamiseen, jotta me saataisiin vauhtia lisää tähän suomalaiseen jalkapalloon. Ja semmoinen kokemus mulla ulkomailta on ja ymmärrys ulkomailta, että se tasapaino on paremmin siellä kunnossa kuin Suomessa. No, on pakko kysyä, että miten me saadaan sitä vauhtia lisää? Mikä on niksejä siihen? Niin. Juuri yritin sitä tuossa selittää, että enemmän niin kuin lähdetään tai nostetaan sitä käyttäytymisen periaatteita ja sen käyttäytymisen valmentamista. Siinä se on semmoinen iso, eli vaikka yhtenä esimerkkinä siellä niin kuin vastaprässi, että sit se pitää olla läsnä joka päivä, jokaisessa harjoituksessa, jokaisessa ehkä jopa harjoitteessa. Sitä ei saada pelaajien niin kuin käyttäytymisen muuttumiseen, tai pelaajan käyttäytymisen muuttumista ei saada aikaiseksi, jos se on kerran viikossa läsnä tai liian harvoin, vaan se pitää olla niin kuin läsnä koko ajan siinä niin kuin harjoittelussa se vauhti. Tämä oli esimerkki, tämmöinen yksi periaate, vastaprässi, unohtamatta sitä hyvää organisointia, mikä on, mutta se tasapaino siinä se niin kuin avain asia mielestäni niin kuin semmoisessa isossa kuvassa. Nämä isoja linjauksia ja muuta, niin pitäisikö nämä lähteä ihan junioreista asti sitten siellä se vauhti edellä? Ja niin, en miten? Tiedä vauhti edellä. Ehkä se on taas vaarallinen sana, että me ei saada sokaistua, että me jotenkin pelkkä intensiteetti nyt jotenkin niin kuin ratkaisisi tämän asian. Meidän pitää pitää se sopiva organisointi koko ajan yllä siellä ja sopiva struktuurit ja muut. Muuten se on pelkkää niin kuin pelkkäät koirat juoksee pallon perässä tai päättömät kanat, että siellä on oltava niin kuin molemmat läsnä. Kysymys on tasapainosta ja niin kuin sanoin tuossa, että se tasapaino mielestäni isossa kuvassa Suomessa ei ole niin kuin kunnossa. Ja ollaan liian niin kuin strukturoituja, liian organisoituja ja keskitytään liikaa siihen niin kuin viikoittaisessa ja päivittäisessä harjoituksessa. Ja ehkä pelkään, en osaa nyt satavarmasti sanoa myöskin, että varsinkin junioritasolla, puhutaan vaikka esimerkiksi 10-16-vuotiaista, niin siellä se tasapaino pitäisi olla hyvin jyrkästi niin, että valmennetaan niitä niin kuin tämmöisiä käyttäytymisen periaatteita ja sitä kautta sitä saadaan sitä vauhtia sinne lisää, eikä niinkään, että miten me käytetään kenttää optimaalisesti ja puhutaan niin kuin pelipaikoista tai muuta, jolloin me mennään siihen niin kuin liian strukturoituun toimintaan kiinni. Hei, mennään sitten vähän eri asiaan. Tänne pysytään jalkapallossa kyllä. Miten pikkuhuuhkajien toiminta tänä keväänä jatkuu? Mitä teillä on edessä?
Meillä on maaliskuussa tupla vieraspelit. Me mennään Albaniaan ja Montenegroon. Siellä on tietysti tosi tärkeät pelit. Meillä on nyt 4 takana ja 6 edessä ja 2 voittoa, 2 tappiota. Nyt tosiaan Albania ja Montenegro, niin sieltä pitää se 4-6 pistettä saada, että me ollaan junassa mukana kohti lopputurnausta. Missä on lopputurnaus? Slovakiassa 2025, ja se on meidän tähtäin Suomen U21 historiassa. Sinne on yhden kerran päästy, ja siitä on noin 15 vuotta aikaa, kun itse asiassa Markku Rive Kanerva vei silloin joukkueensa sinne, ja siitä on vierähtänyt liian kauan, että totta kai se on ainoa tavoite on päästä sinne ja sitä kohti. Vielä viimeinen kysymys. Miten pikkuhuhkojen päävalmentajalla niin kevät jatkuu sitten? Kierteltäkö vielä seuraaja vai jatkuuko huhkojissa pelkästään homma? No kyllä mulla on moninaisia tehtäviä. Muun muassa on paljon nuorten maajoukkueiden, varsinkin poikapuolen, mutta myös tyttöpuolen mukana. Siellä muun muassa odottaa Arttu Pitkäkankaan U19 tytöt leiri Bosniassa tuossa huhtikuun alussa heti meidän leirimme jälkeen, ja muutenkin paljon on tekemisissä niin kuin ton nuorempien maajoukkueiden päävalmentajien kanssa lähinnä ja valmennustiimien kanssa tietysti omat pelit myös maaliskuussa sitten niin kuin valmistautuminen siihen. Seuraan paljon sitten tietysti meidän potentiaalisia pelaajia, ketä sinne valittaisiin, niin heidän tekemisiä tässä niin kuin talvikaudella. Ja myöskin ilman muuta seuravierailuja jatkuu aina sinne tänne. Hei Mika Lehkoso, kiitos paljon vierailusta täällä Oulussa ja tsemppiä kevääseen ja kohti kisoja. Kiitos paljon.